Mä ootan sitä aikaa, että kello on 12 tasan, niin mä pystyn painamaan tästä tätä ajastinta. No niin! 24 tuntia alkaa nyt. Oh my gosh! Multa ollaan tosi pitkään pyydetty videota Elinan kanssa. Ensinnäkin pyydetty videota Elinan kanssa. Ja toiseksi niin multa ollaan tosi usein kysytty 24H-haasteita. Henkilökohtaisesti mä en ole koskaan kokenut, että nämä 24H-haasteet olisi yhtään mun juttu. Mut mä päätin, että kokeillaan. Ja nyt me ollaan jumissa tämän olennon kanssa meidän yhteisessä huoneessa 24 tuntia. Kello on tosiaan tällä hetkellä 2:12, eli me ollaan 2 minuuttia täällä oltu. Ja vielä suoraan tähän videon alkuun, niin selitän sen, että kyllä, me asuskelemme yhteisessä huoneessa. Ja tää aina herättää ihan kaikissa sellaisia niinku hämmennyksen tunteita. Mä koko elämän olen asunut jonkun sisaruksen kanssa. Mä en näe mitään tuommoista järkyttävää. Mun piti vielä sanoa jotain. Mua väsyttää ja mulla on nälkä, joten nyt me syödään. Mulla on siis olemassa tällainen minipöytä. Mä tosiaan syön muroja kauramaidon kanssa. Ennen se sitten muroja soijamaidon kanssa. Jos sä käytät jotain niinku maidon korviketta, käytät sä soijamaitoa vai kauramaitoa vai jotain muuta maitoa? Mua kiinnostaa tietää. Mua kans. Mä lepiskelin tässä mun kulmakarvoja ja mä kansallisin, että mä en missään vaiheessa esitellyt teille tätä huonetta. Tähän huoneeseen kuuluu kans vaatekomero, jota mä en tiedä näitä, koska siellä on tosi sotkuista. Mutta me nyt sovittiin niin, että me saadaan 24 tunnin sisällä niin käyttää tämän huoneen lisäksi tuota vaatekomeroa ja vessaa. Tulepa Elina esittelemään huonetta. Eli tässä on ovi. Emme saa avata sitä, koska nyt on toi haaste. Ja sitten täällä on piano. Täällä on minun hevonen. Sitten täällä on Saaran vaatteet. Sitten komerossa on Saaran vaatteet. Ihan niinku sun vaatteita jos missään. No tietysti. Äsken tossa oli tuommoinen jättikasa sinun vaatteita, jos mä sanoin, ei, että siivoa ne pois. Siellä oli vaan mun housut ja paita. Jättikasa! Se unohdit näyttää, että täällä on minun ihania laukkuja, muumilakku, näytän tuolta vähän päähineitä ja mun ukulele. Ja Elina, näytä sun ukulele. Eli mulla on uusi ukulele. Syntymäpäivän lahjaksi, mutta se tuli vain ensi. Täällä on tuommoinen holograafinen juttu. Soita sille jotain. Ja täälläkin. Aha, se on tosi epävireinen. Hyi. Tänne me tuotiin tämä ihana vedenkeitin. Joo, vedenkeitin. Meillä on siis upeita ruokasuunnitelmia, noodlesoneja. Täällä on ihana hylly. Ja mitä sun takana? Tosi sotkuinen pöytä. Ja pöydältä löytyy upeat Labs for Makeupin palat, jotka ehdottomasti sunkin kannattaa harkita niiden ostamista, koska ne on erittäin käytännölliset. No niin, ja minäpä lopetan tämän siihen, että tässä on yöpöytä ja sänky öitä. Kello on 1, eli jäljellä on enää 23 tuntia. Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. And I'll promise that one day I feel fine. And I promise that one day I feel alright. Jos joku nyt ihmettelee, että miksi mun paita vaihtuu koko ajan, niin mun piti kuvata yksi yhteistyöklippi ja siihen mun piti vaihtaa päälle yksi paita. Niin nyt mä sitten vaihdoin takas tän väripaidan päälle. Eli no, mitä me tehdään nytte? Paljon kello on? Kello on 1:30. 1:40. Mitä me tehdään sellaista hauskaa? Tehdään sitä pari akroa nytte. No niin, eli nytte me tehdään ainakin yksi liike Elinan ja Sofian videolta. Ja sitten me etsitään netistä jotain liikkeitä ja tehdään kans niitä. Eli ensimmäinen asento on lentokoneen. Jalat suoraksi. Mä tasapainottelen mun päälle.
Ja et tosiaan seiso sinne selän päälle, okei? Miksi? Koska... Se olisi parempaa kuin olla jossakin. Miksi? Elina, mun selkä naksahtaa. Haluat sä, että mä oon invaliidi koko loppuelämän? En. Tämän 24 tunnin jälkeen. Sä pystyt siihen, mä sä pystyt siihen. Sä pystyt siihen. Hyvä! Mä uskon sun, kun sä pystyt siihen. On se varma? Olen. Kestätkö? Kestän! Katsotaan jotain helpompia liikkeitä. Hyvä. Sitten tänne. Ja sit sä laitat selän suoraksi. Miksi tää on niin vaikeita? Pysyhän. Kutittaa. Noni. Hei. Siis toi käy tosi kipiästi niinku tänne reisiin. Me tehdään nyt vielä yksi liike ja Elina löysi tän netistä, niin kokeillaan tätä. Ei oo pelottavaa. Noni. Suorista sun selkä. No senkin mä päästin irti ja sä kaaduin. Siis tää on silleen ihan hyvä haaste, koska me ollaan täällä huoneessa, niin mulla on täällä läppäri ja kaikki nää niinku työtarvikkeet. Joten mä voin niinku tehdä näitä somejuttuja täällä koko päivän, mutta me pidetään nyt taukoa. Elina on nyt kattonut Troom Troomia täällä. Mutta täällä on nyt venenkeitin ja mä laitan vettä kiehumaan. Ja ruokaa, mä teen meille nuudeleita. Mä otan tän kasvin täältä takaa pois. Ei! Oletteko kunnossa? Nää tuoksuu hyvälle. Siis mä yleensä syön nuudeleita soijakastikkeen kanssa. Ja mä en ikinä keitä niitä niinku vedenkeittimen avulla, vaan mä aina laitan niinku kattilaan vettä ja sit niinku keitän nuudelit kattilassa, mutta täällä ei nyt oo kattilaa. Jee! Nää on kyllä vähän mauttomat, mutta... Voisko antaa mulle haarukan? Joo. Tällä kertaa minä syön täällä pöydän äärellä ja... Siis näiden nuudeleiden kanssa tulee aina joku niinku tämmönen kastike ja... Mä en yleensä tykkää tästä, mutta mä kokeilen laittaa tätä nyt näihin nuudeleihin, koska mä haluan näihin lisää makua. Onko tää joku öljy? Tää on öljy! Piti ottaa vielä jotain näiden nuudeleiden kanssa. Sä voi leipää syödä nuudeleiden kanssa. Voi. Näitä nuudeleita on liian vähän. Voi ei! Ei! Okei. Okei. Mä nyt siivoan täältä nää nuudelit pois. Ja mä en tiedä, onks tää nyt joku cheating tai sille, että sääntöjen vastaista, mutta meidän rakas Mude toi Ellulle lisää nuudeleita. No nyt täällä ainakin tuoksuu nuudeleille. Okei, Ellu, kerro mitä tapahtuu. Mä laittoin mun lautasen tänne pikkupöydälle ja sen jalat. Ne olivat vaan niin ei jaksa. Ne petti. Me tehdään nyt slimeä silmät kiinni ja syy, miksi me ollaan tälleen lattialla, niin on se, että mä en jaksa nyt siirrellä tuota mun pöytää. Niin. Ja täällä on nyt niinku kaikki slimeä tarvikkeita ja showtit kaikille mun ihanille seuraajille, ketkä on laittanut tänne tai mulle tulemaan koristeita. Niin, ootte ihania. Elina, älä missään nimessä avaa sun silmiä. En avaakaan. Vaikka mitä tapahtuisi, älä avaa sun silmiä. Jos sä kuulet ääniä, älä avaa sun silmiä. Tietää. Älä avaa sun silmiä. Mä pelottaa, missä on kuuhojus on? Missä ne liivat on? Jes, mä löysin läpinäkyvän. Miks tää kuulostaa täältä? Iu! Mitä? Mä en tiedä, miksi mun tän päällä on jostakin syystä viimaa. Missä on sooda? En mä tiedä, että tää etsii täällä. Täällä on niinku sikana kaikki koristeita ja kaikkea niin. Tässähän se on se sooda. Noin. Mä
tarvitsen tähän, mä haluaisin laittaa tähän tekolumijauhetta. Sprinkles! Mä laitan nyt, ei mä laitan nyt. Mä en estä mitä mäkin. Täällä on jotain väriä, mä en tiedä mitä tää on. Mitä sä etit? Aktivaattori. Mitä sä laitat jo nyt aktivaattoriin? Täällä on puun pallo ja mä laitan vaikka mä toivon, että toi on lavanta, koska... Lavanteli. Joo, koska mä otin kesken tän. Jes, tää tuoksuu laventeli. Hei, missä ne muut tuoksut on? Täällä. Mä otan nyt randomisti jonkun. Toi jasmiini! Jes, onks tässä sitä suojatuppia? On. Musta tuntuu, että mä en laittanut yli yhtään tota tuoksua. Laita käsirasvaa. Mä olin ton palloja. Miks sä heität mun kompalloja? Sä heitit kulhoon! Sä heitit mun kulhoon! Sä sanoit, että sä haluut kompalloja. Mä etin näitä tässä koko ajan. Voihan. Siis joka kerta mä laitan... pippuri. Mitä? Eli siis missä on vippuri? Ei. Voisiko se aktivaattori olla täällä jossain? Hai, katokkaa! Mä löysin sen! Siis mä otan mitä vaan. Oh no. Missä se kuuluu? Tuolla. Glitteri! Mä oon kahdesti laittanut muualle kuin kulhoon. Tää tuntuu ihan okolta, tää tekstuuri. Tää tuoksuu herkulliselle. Miks mä laittan mun molemmat kädet tänne? Mä laitan tätä tekolumijauhetta ja nyt sitä irtoaa mun käsiin. Se on tosi ällättävää. Musta tuntuu, että tää ei näytä hirveältä, mutta tää, on, niinku, tää tuntuu järkyttävältä. Voi ei. Mä laittan liian paljon aktivaattoria. Noniin. Avataanko sillä? Joo. Okei, ensinnäkin tässä on jossain hius. Ja ensinnäkin sulla näyttää tosi hyvältä. Ja ensinnäkin mulla näyttää. Mä oon pettynyt tähän. Mäkin. Tähän siis silleen, että tää on jotenkin niin tylsä. Mä luulen, että mä laittan tähän väriin ja silleen. Muuten mä unohdin laittaa väriin. Okei, tää näyttää herkulliselta. Mä haluan syödä tämän. Ja miltä tää näyttää? Saanko mä ei. Kato nyt, tässä on kultaista ja liilaa ja nää fompalot on tosi kivan yhdessä. Hei. Tehän nyt silmät auki, kun sinet. No niin, mä teen nyt butter slimein. Mä en oo pitkään aikaan tehnyt butter slimein. Sen... Tää on tosi kivaa, koska mä luulin, että... Se on auki. Näitä sydänpurkeja oli täällä kaksi, niin mä otin yhden ja luulin, että 100%. Olin 100 varma, että mä otan tän. Aa. Mutta mä otin tän ja mä olin niin iloinen, kun mä näin, että täällä on näitä pyöreitä juttuja. Onko mä joku heikko? Et oo. Okei, mä saan tätä auki. Tää on kiva slime. Mä tykkään tosta. Yes! Mä otan tähän partavaattoon. Kato kuvaako se, koska mä en näe ilman lasen. Joo, kuvaa. Ja mulla on välillä niin sokee fiilis. Mä teen tästä mustan butter slimin. Ja mä laitan tähän hopeisia glittereitä. Pikkainen partavaahtoon. Pikkasen, sä olet nyt ihan liikaa. Katsotaan sitten tänään elokuvia. Totta kai, mutta miksi sulla on toi päähine edelleen päässä tolleen? Niin sullakin. Mutta tää on tämmönen söpösti, tai en mä tiedä. Ja nyt mulla on hiukset edessä, kiitos. Into the slime you go. Into the Anna. Into the Anna. Tulee copyright strike. Oikeesti kuulostetaan Olafilta. Olafilta. Oh, toi on niin sepä, mutta sun olisi pitää laittaa se kaikki läpi ja kyllä liimaan. Eli tässä on tää mun tekemä slime. Tää on butter slime, jossa on hopeisia hileitä. Näitä ei ollut sun slime. Ja sitten tässä on mun slime. Tuommoinen. Täällä on fompalloja, glitteriä.
Niin, se on tosi nätti. Tosi sellainen juhlava. Ja tää on tehty silmät kiinni. Niin tää on tosi kiva. Tää on niinku tosi kova nyt tää mun slime. Mun se on tosi hyvin venynyt. Pitäisikö mun korjata tää jollakin videolla? Meidän pitää vähän chillata, koska me ollaan tehty niin paljon kaikkea tänään. Ja sitä paitsi täällä on tosi sotkusta, joten siivotaan ja sitten chillataan. Ja pitäis katsoa jotain leffaa. Eikö mun olisi pitänyt tehdä poppareita? Kehtaako pyytää äitiä, että se tekisi meille poppareita? Siis mä jostakin ihmeen syystä päätin nyt kokeilla tätä Omeglea. Kuka ei halua jutella? Eli joo, mä teen läksyä tällä hetkellä. Matikkaa. Äiti teki meille popcornia. Me pyydettiin. Kello on 7. Minä olen tänään siivoillut. Tää on nyt oikeasti tosi puhdas tää meidän huone. Ja vaatekomero kans. Ai että mä oon ylpeä itsestäni. Tässä pystyy nyt kävelemään. Me varmaan aletaan nyt katsoa jotain leffaa. Mä haluaisin katsoa ton High School Musicalin. Ykkösleffan. Mä en oikeesti ymmärrä, miten Elina niinku jaksaa tehdä, tai hyvä, että jaksaa, mutta miten jaksaa tehdä tehtäviä nytte? Sä olit varmaan äsken 1,5 tuntia täällä, sit teit vaan tehtäviä. Niinku arvostan. Elina, nyt sä saat päättää. Mitä me tehdään nyt? Joko me katsotaan leffaa, tai sitten me tehdään IG-liveä taas. IG-liveä ja sitten vaan illalla, kun on pimeä, niin sitten katsotaan elokuva. Okei. Okay. Mä kuvaan nyt videota. Wee! Miksi kaikki pelaa nykyään MSP:tä? En mä tiedä. Oisko harrastanut voimistelua, jos oot niin kauanko? En ole harrastanut. Moi, voitko vastaa? PS, oot ihana. Moi! Moi YouTube! Moi! Siis mä oon kuvannut tässä nyt jokin aikaa liveä ja mä älysin, että sen sijaan, että mä oisin ollut niinku tänään Omeglessa ja tehnyt kaikkea turhaa, niin mä oisin voinut edes viestitellä niinku kavereille ja kysyä, että mitä kuuluu tai soittaa jollekin. Tämä on sinulle niinku muistutus siitä, live-muistutus siitä, että käy soittamassa jollekin. Soita sun ukille, mummulle, kaverille, siskolle, veljelle, koiralle. Soita. Mä pidin äsken tunnin liveä ja nyt mua väsyttää. Ja se on pesi mun meikit pois. Ja mä käytän näitä meikin poistopyyhkeitä. Sitten mä juttelen nyt videopuhelua mun nettikaverin kanssa. Katsotaanko me Elinan tänään leffaa? Joo. Ehkä kuitenkin katsotaan vielä leffaa. Äiti teki meille popcornia. Joo. Kello on tällä hetkellä 11:30. Mua ainakin väsyttää ja mä olisin valmis mennä nukkumaan. Ja mä halusin katsoa elokuvaa. No siis mustakin olisi ihan sikakiva katsoa joku leffa ja syödä popparia ja silleen, mut mä oon nyt tylsä ja mä sanon, että minä haluan nukkua. Mä jouduin tosiaan ottaa nyt illalla vielä särkylääkettä, koska mulla oli niin kipeät hampaat. Ja mulla on siis silleen, että mulla on liian pieni leuka. Ja koska mulla on liian pieni leuka. Hetkinen. Ja kun mä muistin, että olisinko mä selittänyt tän jo jollakin videolla, mutta en mä muista. Niin, mulla on tosiaan liian pieni leuka, hampaat ei mahu kasvaa, joten ne niinku puskee. Ja se, että ne puskee, niin se aiheuttaa päänsärkyä. Mä oon vaan tosiaan tänä iltana, täällä on muuten tosi pimeätä. Mä tein aluksi liveä tunnin verran, sit mä juttelin 2,5 tuntia videopuheluun mun parhaan nettikaverin kanssa. Mitä sä vielä puhuu? Mitä sä teit tänä iltana? Tuu selittää meille, sä oot tulettaa. Ja muuten, anna kamera, mä haluan näyttää mun pippaloa. Mua ei näe, mutta... No niin. Eli joo. Mulla on tuommoinen täällä talo pieni. Täällä on tosi kivaa. Herätys. Mä en saa happea. Me ruvetaan nyt nukkua, eiks niin? Niin, sanoinko mä, että mä kävin harjaamaan sun hampaat? Tehdäänkö 48 tuntia? Ei missään nimessä, mä jaksa. Mä jaksan. Mä en. Mä jaksan jopa 3 päivää. What? Älä. Älä. Mikä on niin hauskaa? Mä huudun mun koroon.
tosi punainen. Hyvää yötä kaikkiin. Huomenta kaikkiin. Et sun mä nää. Mitkä fiilikset? Meillä on nyt puoli tuntia aikaa, joten ensinnäkin tää on älyttömän ällöttävää. Mut mä syön niinku poppareita. Ja koska meillä on puoli tuntia aikaa, niin me päätettiin tehdä Ellun kanssa sellainen muotishow. Ohjeet on sellaiset, että mä puen Ellun ja Ellu pukee mut. Ja Ellu on sulla pukemassa. Sä näytät hyvältä. Kello on 11:50. Niin kun nämä viimeiset minuutit, ne vaan menee niin hitaasti. Me pelataan nyt tätä Potter Unoa ja katsotaan kuka voittaa. Me en voi laittaa sitä tänne. Mä voitin, paitsi mä en sanonut Unoa, mutta ihan sama, sä et huomauttanut siitä. Peli keskeytetty, meillä on 1 minuutti jäljellä. Sä saat swipata sen. We did it. Ka. Mitkä se on sun mietteet sen jälkeen, kun sä oot ollut lukittuna tänne meidän huoneeseen minun kanssani 24 tunnin ajan? Mä voin olla vielä 24 tuntia. Mä en. Se oli jo ihan helppo ja ei keretty tehdä melkein mitään. Mut mä keresin pelata Minecraftia. No niin, mutta haluatko sinä Elina, haluatko opettaa tämän videon? Okei, rakkaat ystäväiseni, tässä oli tämä video ja mä toivon niin kovasti, että just sä tykkäsit tästä videosta. Ja pistä peukut pystyyn, jos mun pitää tehdä vielä 24 tuntia haasteita, 24H-haasteita. Laittakaa peukut vaan pystyyn ja... Jos haluatte lisää videoita Elinan kanssa. Ja jos haluatte part 2, 24 tuntia. Huoneessa. Ei, älkää. Ei mulla muuta. Kiitoksia, kun pistitte meidät kärsimään. Tai minut. Ei mulla muuta. Heippa!